Moikka moi, Veopi tässä. PowerPoint-esitystä tehtäessä et pysty hirveämmin lisätä sinne vuorovaikutteisia elementtejä, eli sellaisia kohtia, missä yleisö voisi vaikuttaa esitykseesi. Pystyt kuitenkin asentamaan erittäin näppärän Poll Everywhere-lisärin, jonka jälkeen voit luoda vuorovaikutteisia dioja. Eli kun dia paukautetaan näkyville, yleisö voi esimerkiksi kännyköillään äänestää, ja ruudulla näkyy, miten äänestys etenee. Poll Everywhereissa on erittäin helppo rakentaa kyselyitä, ja sitä on ilmainen käyttää tiettyyn pisteeseen asti. Katsotaanpa hieman, miten voit tehdä vuorovaikutteisia PowerPoint-dioja Poll Everywherein avulla. Aivan ensimmäisenä luo tili Poll Everywhere. Suuntaa selaimellasi osoitteeseen polleverywhere.com. Sitten kirjaudu täällä sisään, jos sinulla on jo tili, tai luo sellainen rekisteröimällä itsellesi tili. Tili tarvitaan seuraavia vaiheita varten. Seuraavana avataan PowerPoint. Olen käynnistänyt PowerPointin tässä ennakkoon. Voit luoda uuden esityksen tai jatkaa aiempaa esitystä. Tässä luomme uuden. Suuntaa PowerPointissa Insert eli lisää välilehdelle ja etsi sieltä kohta Get Add-ins eli näiden laajennusten lisääminen. Valitse se. Office Add-ins sitten avautuu ja voit lähteä valitsemaan mitä lisävalikoita haluat tuoda PowerPointiin. Hyväksy evästeet jos haluat, se ei ole tässä tarpeen. Laitamme tänne hakusanaksi Poll Everywhere. Paina sitten Enteriä ja näet hetken päästä Poll Everywherein täällä. Napsauta Add eli lisää lisätäksesi tämä PowerPointiisi. Vahvista vielä. Tämä lisää Poll Everywhere-elementin jo nykyiseen dian. Huomioi, että sinun täytyy tämän jälkeen avata kirjautuminen. Eli napsauta täältä Launch Login Window-nappia ja sitten selaimeesi avautuu sisään kirjautuminen. Mikäli olet jo kirjautunut sisään, on suhteellisen suoraviivainen operaatio. Syötä tänne kuitenkin sähköpostiosoite ja sitten salasana, millä olet Poll Everywherein ottanut käyttöön. Kas näin. Selaimen voi pienentää tuon jälkeen. Tänne avautuu sitten tähän pieneen elementtiin mahdollisuus lähteä rakentamaan aktiviteetteja tähän dian. Komenna täältä New Activity, lisätäksesi tänne uusi aktiviteetti, ja valitse sitten minkälaisen kyselyn tänne haluat laittaa. Poimin tässä yksinkertaisen multiple choice kyselyn. Pienen lataamisen jälkeen saat multiple choice kyselyn ja voit määrittää tänne minkälainen siitä haluat. Tämä näkyy oletusasetuksilla, mutta napsauta edit täältä ylänurkasta muokataksesi millainen kysely on kyseessä. Esimerkiksi mikä on kysymys ja mitkä ovat vastausvaihtoehdot. Huomioi, että vastausvaihtoehdoissa voit käyttää myös kuvan kuvaketta käyttääksesi vastausvaihtoehtoina kuvia. Tallenna save-napilla kun olet. Tässä näin. Tässä diassa on nyt lisättynä kysely. Kun esitys aloitetaan ja painat täältä slideshown päälle, tässä diassa näytetään tämä kyseinen elementti, se latautuu ruudulle. Käyttäjät voivat sitten käyttää tänne tulevaa ohjetta päästäkseen vastaamaan, eli syöttämään tämä www-osoite tai sitten menemällä näillä ohjeilla sisään. Eli käyttäjä voisi avata www-osoitteen tai lähettää viestin Timo testaaja 547 tässä tapauksessa tähän numeroon liittyäkseen ja sitten kirjaimen. Eli tekstiviestillä voidaan myös tarvittaessa äänestää, mikäli käyttäjä ei tuohon www-osoitteeseen pääse. www-osoite tietysti on se toivottavin vaihtoehto tässä. Tämä vaikeampaa ei ole lisätä Poll Everywhere-kysymystä diaasi. Mikäli haluat jatkaa ja lisätä uusia kysymyksiä diaasi tai muihin dioihin, siirry luomaan tietysti uusia ja lisää tänne sitten sopivanlainen asettelu, mutta tässä tapauksessa tyhjä. Poll Everywhere voidaan tänne tuoda menemällä Insert eli lisää välilehdelle komentamalla täältä My Add-ins eli omat laajennukseni tai painamalla siitä suoraan pientä nuolta. Tämä pieni nuoli on näppärin, koska se avaa suoraan listan viimeksi käytetyistä ja voit valita Poll Everywhere tästä uudestaan. Ja näin diaan tulee taas aktiviteettikohta, missä voit valita tänne New Activity tai poimia aiemmista aktiviteeteista, jos haluat toistaa niitä. Nyt valitsin New ja poimin seuraavan kysymyksen. Otan tähän seuraavan vaikkapa Word Cloud-kysymyksen. Huomioi, että näitä voi vieritellä täältä alaspäin ja löydät täältä vaikka kuinka monta muuta kysymystyyppiä myös. Tämänkin pystyn sitten mukauttamaan haluamani laiseksi. Edit-painike näkyy täällä ylälaidassa. Voin napsauttaa sitä muokatakseni ja härittääkseni tähän minkälaisista kysymyksistä haluaisin tässä käyttää. Tallennan sen tällaisena. Kas näin. Tämän vaikeampi ei ole lisätä uusia kyselyitä eri dioihin.
Palaan aiempaan diaan takaisin, näin siellä tämän aiemman kysymyksen ja tässä diassa näin tämän. Huomioi, että jos haluat tämän suuremmaksi, näitä Poll Everywhere-elementtejä voidaan skaalata niin kuin mitä tahansa sisältöä PowerPointissa. Otat nurkista kiinni ja suurennat niitä niin suuriksi kuin haluat. Tämä tietysti täytyy tehdä elementti kerrallaan, eli jos ollaan tästä toisesta suurennetaan myöskin, joudun ottamaan sen nurkista myös kiinni ja suurentaa sen käsin siihen kokoon, missä sen haluat näyttää. Ulkoasua voi myös muokata. Mikäli painat Visual Settings-painiketta tämmöisen kyselyn ylälaidasta, täältä voi hieman valita, miten tämä ulkoasultaan toimii. Esimerkiksi kysymyksissä voi olla omia visuaalisia asetuksia sekä sitten värityksiä ja muita, mitä voit määrittää. Huomioi, että osa näistä asetuksista on lukittu, mikäli et käytä Poll Everywheren maksullista versiota. Esityksen aikana voit myös hieman hallinnoida näitä kyselyitä. Esimerkiksi nyt kun lataan esityksen tästä päälle, kysely latautuu. Jos tuon hiiren tähän kyselyn päälle itse, ilmestyy sen alalaitaan muutama toiminto. Voin täältä valita esimerkiksi, haluanko näyttää diassa ohjeet, miten äänestää, vai vastaukset. Voin vaihdella niiden välillä. Responses on tietysti parempi silloin, kun ihmiset ovat vastaamassa, koska nyt ruudulla näkyy, miten nämä palkit kasvaisivat, jos vastauksia tulisi. Siinä missä instructions näyttää kysymysasettelun, mutta ei näytä, miten vastaukset tänne tulevat. Otetaan toinen kysymys vielä näkyville. Tässä seuraavassa kysymyksessä taas vastauksia, kun vasta tulee tuo Word Cloud alkaisi tuonne rakentumaan. Tässäkin voin valita, haluanko näyttää ohjeet vai vastaukset. Jossain kysymyksessä ohjeiden kohdalla voi tulla paljon konkreettisempi osu. Esimerkiksi tämä kertoo, että mene tähän osoitteeseen, syötä tämä koodi ja vastaa. Mutta mikäli vastauksia on jo tullut ja haluat aloittaa alusta, löydät täältä myös Clear Responses-kohdan. Löydät täältä myös lukon, millä voit blokata, että enempää vastauksia ei enää oteta vastaan. Kas näin. Nyt olen saanut lisättyä pari kyselyä, ja jos haluan lisätä lisää, laimin vain uusia dioja esitykseeni, ja lisään tänne uusia Poll Everywhere-elementtejä täältä mistä laajennuksista. Tämän vaikeampaa ei siis se ole. Eli tällainen on Poll Everywhere. Se on erittäin helppo ottaa käyttöön PowerPointin kanssa. Huomioi, että sinun täytyy rekisteröidä Poll Everywhere-tili ennen kuin lähdet yrittämään PowerPointissa sitä käyttää. Mutta kun semmoinen on tehty, voit helposti lisätä Poll Everywhere-lisäosan ja sitten tehdä sillä äänestyksiä. Huomioi myös, että mikäli käytät Poll Everywheren ilmaista versiota, ovat sen normaalit rajoitukset voimassa. Suurin näistä on se, että maksimi yleisökoko, joka voi äänestää, on 35 henkilöä. Valtaosaan perusesityksistä tämä ei välttämättä ole ongelma, mutta mikäli tarvitset suurempia yleisöjä, täytyy Poll Everywhereista lähteä maksamaan kuukausimaksua. Webhoka kiittää ja kiittää.